No niin, me ollaan taas backiin täällä näin Fetsin maailmassa. Ja me jäätiin nyt tähän kohtaan, että toi leveri pitäisi puskea tuolla. Mikäs toi nyt on? Tuolla noin laatikolla. Ja meidän pitää nyt taas kiipeä tonne ylös asti, jotta me saadaan lisää voimaa. Mutta siitä huomattiin, että mitä mä puhun tälle niinku kirjailija? Mähän on itse asiassa aika lailla kirjailija ihmisiä. Joo. Juodaan kahvia. Tää meni ihan semmoiselle rajoille, että oksat pois. Tästä kohtaa hypätään. Ei ku hetkinen. No! Nyt kun sä tartut siihen noin, kiinni. Hypäät sentään siinä. Kus, hei, mikäs tää oli? Yhtäkkiä toi vaan kuutio tuli tohon noin. You can push a creative leaning on it. Mitä mun voi pick up pass? Nice. Left control, okei. Okay. Okei. Okay. Ei, minä halua kuulla enää tota paskaa story. Noin, ei. Oho, nice! Kattokaa se naama. Se on jotenkin lytistynyt laittaisemaan. Oi vittu, on painava. Perkele, voiko tää tippua enää tästä? Ne. Joo, ihme, ettei liiskaantunut se alue. Okei, okay, mitäs sä... Oi! Nice! Sitten mun pitää enää... You did it! Hei! Okei, okay, sitä mä ajattelin, että se olisi pitänyt laittaa siihen painoksi, ettei se tuu ylöspäin, mutta... Nähtävästi ei. Ui vittu, se oli lähellä! Huhhuh, mä itseasiassa... Näin ja noin. Seuraavaan skyblockiin. No. Ei vittu näitä siirtymänopeuksia. Takasin. Mitä? Se menee toi... Ei! Mä haluun takasin! Miten mä pääsen takasin? Oh. Okei, okay, toi oli omituista. Koska mä näen taustalla toisen maailman, niin mä näen periaatteessa, kun mä menen tästä kohtaa, niin... Oh, pää hajoo. Mind blow. Miten mä voin nähdä saman saaren taustalla, kun mä menen eteenpäin? Miten mä voin nähdä taaksepäin? Mä en taju. Oh, tätä peliä ei oo suunniteltu mulle, mun aivoille. Tää on jotenkin jollain Einstein-aivoilla tehty. Okei, tästä tarvitaan taas voimaa. Voimistelua. Hop. Noin. Oi. Ei ollut niin voimakas hyppy vielä. Hei. Nosta se. Ui. Pitää ottaa, että toi menee tohon alemmas, koska muuten ei, tää ei pysty tekemään sitä hyppyä. Itseasiassa kyllä pystyy! Oi! Rikoin myytin. Tästä lähtien toi on meme. Oi. Se oli nätti hetken. Tohon päälle voisi hypätä ensimmäisenä. Nappi piti tommosta. Selvä juttu. Lasketas toi tohon. Oho. Päästään hyppättää sit tohon noin ja noin. Jees, onks meillä kai... Joi, meillä on yksi kuutio valmis. Jee! Elämä suoritettu. Nyt voi mennä iloisesti nukkumaan, se on happy. Samanlaisella feissillä. Jee! Hittu, kahvi on loppukohta. Itse asiassa mä olisin nyt
loppuun, koska se muuten olisi jäätynyt. Joo. Sikataan sitä ympäri, täällä ei ole mitään, mennään ovesta läpi. Tipu sinne, Froggy. Hyppää lampeen. No, ei se halua hyppää. Vähän ärsyttää, kun tää on... Oho, tuolla laatikko. Niin lähellä toi kuvakulma. Toi on kyllä tosi siisti, kun toi lentää maa, sit tulee sitten puh, se räjähtää siinä maassa. Se on siisti. Jos joku kysyy nyt, että mikä Excel tässä pelissä viehättää, niin grafiikat. What? Me löydettiin toinen kuutio, 2x-kuutioita. Oh, televisioni, näköradio. You found 4 cubes. No, you can open that door. We saw Earling. Missäs me nähtiin sen mukaan? Villagessa vai? Okei. Okay. Okei. Okay. No me löydettiin sen nyt jo. Ai. Ihanat ääneefektit, ihanat ääneefektit. Huh? Onks tää se niinku se... Okei. Okay. Behold, a ward gate. But this isn't work right now. You have to find other gates first. Then they will connect to one another. Kaikki yhdistävät yhteen. Joo. Mitähän mun pitäis niinku nyt tehdä tässä näin? Jaa. I have no idea what I'm doing. No pitäisikö mun sit kattoo niinku sitä mappia? Katsotaas. Tuolla noin. Tuolla. Se on niinku pieni maailma tosta noin. No okei, okay, se on tommonen dirtti maailma. Sitten meillä on vielä... Mikäs toi on? Secret! Mikäs sä oot? Siellä on bittejä tossa maailmassa. Nope, nope, siinä. Hei, tuossa. Tässä on vielä bittejä. Siellä on avaamaton ovikin vielä ja secrettejä. Ja missäs me ollaan? Me ollaan tuolla noin. Joten tää on niinku kaiken keskus. Tää on vähän niinku sun. Vähän niinku aurinko. Sitten tossa on niinku Marsi. Sitten täällä on Pluto. Tuolla on maa. Jenne. You get the point. Okei, mitäs me tuonne päästään? Meidän pitää niinku mennä vasemmalle. Okei. No tuolla näyttäisi olevankin joku vasemmalla joku ovi. Me hypätään sinne. Oi, ei pääse. Kuole vaan. My miss. Ei tarttu siihen köyteen. Hoi! Ja poi. Oh, kato, mä en kuollutkaan. Nice. Pitäisikö mennä niinku tosta vai tosta ovesta? Tuolla takana... Ei kun joo, mun pitää mennä... Ei! Ah, okei. Okay. No, okei. Okay. Tänne mä halusin. Close enough. Hyvä. Täällä pitäisi olla... Tuolla ylhäällä oli bitti. Mikäs köysi tässä? Pääsis mä niinku vedenalaiseen maailmaan vihdoinkin. Siisti! Tää pystyy uimaan. Jee! Yeah. Mitä mä sukellan? Tässä on varmasti joku sukelluskomento. Okei, nyt tää kun tää... Hei. Tartu köyteen! Älä hypi. Vaan tartu siihen, kiitos. Ne ei oo, se ei oo köydet, vaan ne on tommoset ladderit, mutta nyt mulla on se ongelma, että mä en pääse ylös. Mies meressä! Mies yli laidan, mitä sä et pystynyt... Okei. Miten sä tuolla pystynyt hyppää ja täällä sä pystyt hyppäämään? Fuck the logic. Mä hyppään missä haluan. Nähä, tuolki on bitti.
Selvä. Käydään kumminkin eka harjoittaa, koska mä oon nyt tässä majakan vieressä kumminkin. Itse asiassa musta tuntuu, että tonne majakkaan ei tarvitse päästä mitään muut kautta kuin tosta ovesta. Joten avataan ovi. Onneksi mulla oli avain. Täällä on joku tiirikka. Okei, ei täällä ole mitään. Täällä on joku oikeesti joku tiirikka niinku tuohon ovien avaamiseen. Tää pystyy mennä kenen tahansa taloon vaan niinku. Mikään talo ei ole suojattu tältä murtovarkalta. Hänellä on yleisavain jokaiseen taloon ja kartat tänne, saatana. Amen. Amen. No, ai ai ai. Ja miksi et tarttunut? Noin. Noin. What? What? Mä en halunnut... Okei, mä tajusin. Toi on toi majakan sisusta. Miten majakan sisusta voi olla noin iso? Not make sense. No okei, tässä pelissä muutenkin. Majakan sisällä kasvaa sien ja se nähtävästi kertoo sit kuinka laiska tää meidän majakan vartija on. Ei jaksa siivota sieniä tai omia roskiansa täältä näin. Minä kasvatan sieniä! Omassa majakassani. Joka on isompi kuin koko maailma. Ui. Wow. Ei tossa edes näkynyt niitä ikkunoita. No joo, en mä jaksa kiinnittää noihin pikkujuttuihin. Se on vaan siistin näkönen. Laitan toiset tossa samalla ja noin. Nyt vaan ainoa juttu on siinä, että mun pitää kiipeä takas tonne majakkaan. Ja sit mennä takas ne kaikki. Ai vastus! Perkele! Ei jumalaa, se oli pakko sanoa. Sori. Okei. Okay. Mä kelasin, että toi menee tonne alas. Ihan putkisaari. Ei. Pystyisikö noi siirtyminopeudet olla yhtään hitaampia? Voisiko siinä näkyä joku aina katsiin, kun sä meet tosta tommosesta ovesta? Mikäs tää? Se kannattelee tota noin. Okei. Okay. Voiko sitä... This is a pivot. Mikä on pivot? Onko se pipo? Push, L control, on the handle, spin the pilot, pipo, on way or another. Okei, miksi mä haluaisin pyörittää tätä, koska tää on tässä alhaalla. Ja sitten kun tää tippuu, niin tää tappaa mut periaatteessa, koska se murskaa mut. Joo, mä kyllä tiedän, että se on pipo. Okei, se vaan pyörii tälle. Pam pam. Joku sai hyvät äänitehosta tosta noin. Vielä kerran ilman mitä ihan hiljaista ollaan. Noin, joku sai hienot äänitehosta oman musiikkiinsa. Nyt tässä päästä tuonne ylös takaisin. Tästä ei niinku ollut mitään hyötyä. Pam pam pakka pakka pam. Pam pam pakka pakka pam. Ei taas oo mitään logiikkaa näissä hypyissä. Ui. Mihin se ovi hävis muuten? No, pelasta minut, siirtymänopeus. Ei. Nyt pitää taas kiipeä ylös. Mihin se ovi oikeesti hävis? Miten tosta niinku oli mitään hyötyä mulle? Ei kun joo. Minä olen idiootti. Näin. Sitten typätään näin. Mennään noin. Tiputan tosta alas. Kerätään kamerakulmaa, jolloin me hypätään näin. Typerys.
Kukahan täälläkin asuu? Nää kaikki talot on niinku tyhjiä. Ah, okei, okay, tää on taas tämmönen megatalo. Ja sieltä löytyy cube. Totakin voi kääntää tosta näin. Pitääköhän sitä mut oikeesti... Joo, sitä pitää kääntää. Vielä kerran. Oho. Vieläkö? Ei tarvi enää. Mikäs toi tossa vasemmalla oikein? Se näyttää omituiset. Mä haluan nähdä mikä se on. Se on... jonkun näköinen kyltti. Ei hajukaan mitä se niinku indikoi tossa kohtaa. Aa, tossa on rappuset. Yeah. Ja ovesta läpi. Innolla oota, että mihin huoneeseen päästään nyt. Päästäänkö vielä aakeetään varpaa jonnekin. Randommesta. Käy mulle, käy mulle. Kato, tossa on taas tommonen varppi. Haa, kato, happy face. Tää on aika värikäs maailma. Putketkin värjetty kaikilla mahdollisimman sateenkaaren väreillä. Ainakin melkein. Näitä putkia pitkään ei nähty, että pystyy hyppimään jostain syystä. Mutta tosin tommoset platformit. Käydäs täällä eka. Tutkitaan jokainen meistä. Oi, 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 oi. No. Jep, mä otan tän yhden kuutio, sen jälkeen voitais oikeastaan alkaa lopettele taas tää video. Pitkentyy ja sitten se on ikävä alkaa editoimaan. No sit oikeesti paljon hyötyä. Noin niinku automaattisesti kääntää mut niinku sinne suuntaan, mihin mä oikeesti haluun hypätä. Mitä toi lisko tuolla tekee? Ah, hitto, tää menee toiseen paikkaan. Ja takasin. Pystyköhän noit johtoja kiipeä? Ei pysty. Haistakaa. Kyllä niiden päälle pitäisi hyppyä, kun ne on tossa kohtaa. No ei sitten. Pystyks tän päälle sitten? Ei pysty. Just oli semmoset, en tajua miten tonne mukaan pitäis päästä. Mitkä nää musiikit on? Todella kova äänikin. Oh, tossa on voidi. Maailma tuhoutuu, ei. Wow, tää on joku psyke, joku hullu meistä, kun linnut niinku piipittää korviin ja musiikki pauhaa tausta, mikä tää on. Tää oli se varppi, miksei se toimi tästä kohtaa. Dunnanov. Moi moi. Wow. Nyt täälläkin alkaa tuhoutua. Mennään itseasiassa... Before. Ei, minä halua tätä paskaa kuunnella. Mennään takaisin, koska siellä oli kumminkin vielä noita kuutioita. Joo, missä täällä on vielä niitä kuutioita nyt olikaan? Ainakin siellä oli se yksi ovi. Jep, mennään sinne ovelle. Mistä sitä tosta noin resetti? Tossa noin. Noin. Mä veikkaan, että tuolla toisella puolella on vielä kuutioita. Sen jälkeen päästään... saadaan yhteenäinen kuutio tosta tehtyä tosta yhdestä. Mites nää toimii? Okei, näiden päällä voi vaan hypätä. Ja ne sitten itsestään luuppaa tosta tolle. Okei.
Onks mulla avaint? Nope. Mistäs me avain tähän hätään? Kuinka pitkälle? Toi ylöspäin pitää vaan suunta. No, mä hyppäsin liian aikaisin tästä kohta. Ui. Mitä hetkinen? Tossa ei oo mitään. Wow. Wow, menisin kuolla. Tästä ei pääse enää. Nerokasta. Mä käännän tän tälleen, niin se pääsee taas ylöspäin ja ylöspäin. Oi. Mistä mä väärin? App, kohti korkeuksia. Hyvä, kun toi musiikki niinku sammahtaa tolleen, kun menet niinku taakse. Silleen niinku oikeesti. Okei, se lähti nukkumaan. Nothing interesting happened. Okei, se heräsi. Voi toista, kun nukuttaa niin paljon, että pitää nukahtaa tommosen hissin kyytiin. Niin, oi, menisin mennä toiseen tai takaisinpäin. Joo, maailman pisimmät portaat varmaan. No okei, siellä on kuutio. Montas kuutiot mä tarviin enää? Mä tarviin muistaakseni 3. No siellä on 2. Oo! Oh, okei. Okay. Sit tippu, varokaa. Mitäs tää kamera sit niinku pitäis kääntää? Mitäs? Tossahan on tommonen. Joo, se on pipo. En tarvitse tietoa. Niin mun pitää käyttää tuota toistakin. Joka on tässä alhaalla. Noin. Nyt se näyttää hyvältä. Ja sit mun pitää hypätä tonne tyhjyyteen. Tappain itseni, mutta sain kuutiot takaisin. Onneksi tässä on loppumattomat kontinuot. Jaha. Okei, ei olisi tarvinnut. Idiotti. No niin, nyt meillä on 8. 4 siis, tai 8. Mitä se nyt? Okei. Mistäs toi yksi tuli? En tiedä. En jaksa välittää. Mennään vaan tähän näin. Tähän on hyvä lopettaa. Meillä on tällä hetkellä 5 kuution palasta. Tai kokonaista kuutiota ja 1 bitti. Joten meillä on 5 ja... Ja enpä tiedä oikein mitä tähän loppuun sanoisin, mutta... Lisää fetsiä on tulossa tässä lähiaikoina, jos tykkäsitte, niin pistäkää likea ja kommenttejakin voi laitella, jos mä jotain missasin. Mutta joo, se on mikä siinä meidän kahvillekka tossa? No sori, se ei kuulu tähän videoon. Joo, se on moro!